No niin, oot. Tää Riimu pois päästä. Sit sä pääset menemään. Hei hei, älä nyt. No niin, heippa. Hei hei. Kaunis hevonen. Moi, tuuks sä takaisin? Moi. Terve. Mä luulin, että sä lähet takas Laitsalle. Sä ajattelitkin, et en mä nyt lähekkää, kun näittenkään oli niin mukavaa. Niin. Tuolla on toi Arttu kiinni ja minä maalta lähtee. Ota mun kivestä kuva. No hieno kivi. Ota kivestä kuvaa. Joo, kohta. Moikka rakas. Kato. Heippa. Äiti. Otata.